vitussa tämmönen mikki tuo? Taitaa päällä. Se taitaa olla päällä. Noniin, laitetaan se paikoille. Se on morjentes ja ei muuta kuin tervetuloa tänne Pietun sitruunapuutarhaa viettämään meikän kanssa ikimuistosta pääsiäistä. Ja nythän on syyskuun loppu ja ruvetaan pesemään vähän vielä Aulanko Tower Trailin jälkipyykkiä niin kuin asiaan kuuluu. Meikäläisellä on aina tapana tehdä näistä tapahtumajuoksuista vähintään se 3 jaksoa, eli tehdään tämmönen ennakkoasetelma, pohdintajuttu ennen tapahtumaa, sitten tehdään tietysti itse kisavideo ja sen jälkeen sitten tehdään vielä tää jälkipyykki, missä vähän niin kuin palataan vielä kisatunnelmiin ja ehkä haluan vielä sanoa jotain juttuja sen matkan varren, mitä ei tuohon videolle saanut sanottua ja ehkä ajatuksia, mitä on sitten tullut kisan jälkeen vielä niin kuin noussut mielen päälle, mitä haluaisitte sylkästä pihalle ihmisten ihmeteltäväksi. Mahtavaa, just sinä oot mukana täällä katsomassa videoa ja tosiaan jos et vielä ole kisavideo käynyt katsomassa, niin kannattaa ehkä pakittaa. Tai en mä tiedä tarviiks pakittaa, kyllä voi periaatteessa katsoa ensin myös tän ja mennä sit kattoo kisavideo, vaikka ehkä järjestyksessä fiksumpaa katsoa ensin se kisavideo ja tulla sen jälkeen takas tämän videon pariin. Mutta teette niin kuin teette. Pääasia, että sulla on kanava laitettu tilauksia ja kaikki mahdolliset hälytykset laitettu sieltä päälle, niin aina kun meikä julkaisee uutta huikeata luonnossa riekkumismateriaalia, niin teillä alkaa sitten siellä ruudun toisella puolella soimaan kaikki mahdolliset kodinkoneet, mitkä on kytketty teidän Fifi-verkkoon. Ja meneekö se ehkä silleen, se välttämättä mene ihan silleen, mutta se voisi mennä silleen. Jos se menisi silleen, niin olisi kyllä aika makeata, kun meikä laittaa torstai-aamuna 6.00 uuden videon tubeen, niin teillä menee kahvinkeitin päälle. Pyykinpesukoneen hälytykset alkaa laulaa, vaikkei siellä ole mitään ollutkaan. Ja sitten tietysti puhelimesta se on joku sireeniääni ja koko naapurusto herää siihen. Pikakelauksena sen verran meikä kävi tosiaan Aulanko Tower Trailillä juoksemassa. Siellä on mahdollisuus juostaa 2 juoksumatkaa, 10 kilometriä ja 23 kilometriä. Aulanko sijaitsee siis Hämeenlinnassa, Etelä-Suomessa. Siellä on pari linnaa, hienot maisemat, mahtavat ulkoilumaastot ja vieressä on hotelli. Se hotelli ei kyllä liity tähän videoon mitenkään, mutta ei se haittaa. Juttu meni niin, että noin viikko ennen kisaa mun ei pitänyt olla edes menossa juoksemaan sinne. Enää oli jo heittänyt niinku kirveen kaivoon, kun Sitkosen Harri laittoi mulle viestiä, että olinko saanut lippua ostettua. En ollut saanut ostettua lippua, joten ostin Harrin lipun, koska lähdin tekemään sitten sinne videon ja halusin myös mennä juoksemaan niin kovaa kuin pystyn. Ja lopputuloksena oli siis se, että nyt mulla on muistona numerolappu, jossa lukee Harri Sipoo. Kirjoitin tänne toiselle puolelle Pietu 2024, niin sitten vanhana pappana kiikkustuolissa, kun näitä osallistujalappuja selailen, niin en sitten siellä dementoituneena ihmettele, että minkä takia mulla on Itkosen numerolappu. Mun näin, 227 hyökkäs ladulle ja hoiti homman niin kuin pitikin. Mulla oli tavoitteena tehdä 3 tunnin alitus, mikä ei ole siis kauhean kova vauhti, mutta se on meikälle kova vauhti. Toissa vuotena mun aika oli 3 tuntia 16 minuuttia, eli lähdin hakea semmoista tuhtia aikaparannusta. Ei ihan minuutti per kilsalla, mutta melkein. Ja lähdettiin pelipaikoille ja tunnelma on hieno tästä tapahtumasta. Tää on asiallisesti järjestetty. Miljö on kiva, pari vanhaa rakennusta, sitten semmonen piha-alue. Noin 500 osallistujaa oli paikan päällä, mikä on siis aivan mahtava juttu. Eli tapahtuma on, jos ymmärsin oikein, niin kasvanut edellisistä vuosista, mikä on äärimmäisen hyvä juttu. Itse liputan polkujuoksua ja operoin kaikella mahdollisella tavalla nyt ja tulevaisuudessa ehkä vielä enemmänkin suomalaisen polkujuoksun eteen. Numerolaput käytiin hakemassa, ihmeteltiin vähän kisatorimeininkiä siinä, ei kummempaa. Vaatteiden vaihto ja sitten muuta kuin lähtökarsinaa odottelee. Aika hyvin aikataulutettu, oltiin noin tuntia ennen pelipaikoilla. Pikku alkulämpät ja tosiaan sitten siitä ykköslähtö päästettiin matkaan ja sitten ei muuta kuin siihen muutamaksi minuutiksi odottelemaan, että kakkosryhmä eli jahtiporukka lähtee sinne kuuman ryhmän perään. Otin siitä taktisesti aika keulapaikan ja juoksin täysiä siihen ensimmäiseen ylämäkeen. Siinä tulee heti sitten kärkeen niin pitkä ylämäki, jossa sitten innokkaimmat juoksi meikästä ohi.
ja suurinta osa heistä en sitten enää nähnytkään koko reissun aikana. Taktiikka oli itsellä aika selkeä, eli kaikki pitkät ja vähänkin jyrkemmät ylämäet, niin reippaasti kävellen, tasaiset reipasta hölkkää ja semmoiset juostavat baanat reipasta hölkkää, ja alamäkiin, niin ei nyt ihan täysiin, mutta silleen niin kuin, että tuntuu oikein huolella. Ja polkujuoksu on siitä kiva laji, että nuo jyrkät pitkät ylämäet, niin niissä voi kävellä, eli niissä on sitten aikaa huilata, ja sitten niillä muilla pätkillä niin yritetään mennä mahdollisimman nopeasti sitten eteenpäin, niin ei tarvi koko päivää olla siellä pusikossa. Varusteista sen verran, mitä mulla oli kameran lisäksi, niin tosiaan 1 lötköpullo, eli täytin sen ennen lähtöä urheilujuomalla, ja sitten siellä oli 2 huoltopistettä matkan varrella, niin niistä otin urheilujuomaa sitten aina lötkön täyteen, ja 1 lötkeröinen riitti oikein hyvin tolle reissulle. Sitten mulla oli geelejä, olisiko ollut 3 vai 4, ne tuli vedetty aika hyvin siinä puoleen väliin mennessä, ehkä syöty kaikki. Sitten oli Hardsportin marmeladeja 1 pussi, niistä meni puolet ainakin bioastiaa sitten maalialueella. Eli ne ei niin kuin sillä lailla löytynyt tarvetta tai käyttöä. Nälkä tuli heti siinä lähtölaukauksen jälkeen ekaa ylämäkeen, niin mulla on aina tämmönen hätävara suklaapatukka mukana, niin se piti tinttaa siihen heti parin kilsan jälkeen naamariin. Mutta se onneksi vei sen nälän tunteen pois ja sitten oli ihan hyvä vetää niin kuin loppupätkä. Sen matka-aikana ei mitään ihmeitä. Meikä on aika hyvä suunnittelee omaan tasoon nähden nämä tavoiteajat, jos olette huomannut näissä mun kisavideoissa. Näissä mennään niin kuin aika minuutti sekunti pelillä ja ne ei ole siis niin kuin käsikirjoitettu siihen videolle ja tekohetkeen, että mä loisin jotenkin niin kuin huikeata jännitystä näihin videoihin, vaan mä kerron oikeasti aina ihan rehellisesti, että nyt oli tavoitteena alla niin kuin 5 kilsan kohdalla 40 minuutin jälkeen, ja jos tälläkin reissulla, mä en nyt muista menikö se melkein sekunnille osu siihen, niin osaan aika hyvin laskea tämän aikataulutuksen tuolla poluilla varsinkin, niin se ei ole aina niin yksinkertaista, kun sitten siellä täytyisi vähän huomioida ne maaston muodot, että jos siellä on paljon ylämäkiä ja alamäkiä, varsinkin sitten kun menee tonne johonkin Lapin tuntureille juoksemaan, niin niissä menee sitten jo tulee niinku enemmän niitä aikaheittoja sinne ja tänne. Puolenvälin holleilla kisaa, jostain ilmestyy 2 naista, ketkä ohitti, mutta en tiedä mistä ne tuli, ilmeisesti takaa ohi. Heidän perässä juoksin useamman kilometrin, he veti todella niin kuin reipasta vauhtia, mutta se oli just oikea vauhti siihen meikän niin kuin tavoiteaikaa päästä sinne alle 3 tunnin. En muista monta kilometriä meni heidän perässä, mutta siis meinasin katketa pari otteeseen tosi pahasti heidän siinä peesissä, mutta päätin, että tässä on vaan nyt pakko roikkua, muuten ei niin kuin kerätä maalia ajoissa. Ja sitten kävi se karmea tilanne, eli nämä vähän katkes. Yhtäkkiä heitti kävelyksi ja ei mitään, siitä oli pakko itse vaan sit jatkaa matkaa ja sit siellä tuli vielä heti sen jälkeen niin aika semmoinen vaikea paikka, siinä oli hirveästi kiviä ja juuria. Ja siinä on oikeastaan se paikka, se oli joku kilsa pari. Et siinä olisi tarvinnut jostain niin kuin kunnon vetoapua, mutta kun ei mitään apua, ei takana, ei edessä, ei ketään. Mä jäin niin kuin ihan yksin siihen vetää semmoista vähän teknisempää pätkää. Ja siinä, jos olisi ollut joku, kenen peräs vetää, niin olisi saanut niin kuin sen työnnettyä juoksemalla läpi. Nyt se meni sitten töpsyttelyksi. Ja siinä olisi voinut ehkä puristaa jopa, väittäisin, että pari minuuttia, millä ei ole siis lopputuloksen kannalta mitään merkitystä. Mä olin hankala silleen, tulin aika kovaa, eli olin treenannut viime aikoina kuitenkin, käynyt vetää semmoista vähän niin kuin noilla vauhdeilla poluilla lenkkiä ja just semmoista 10-13 kilometriä. Tiesin, että sen pystyn niin kuin työntää aika hyvinkin tulemaan, mutta että miten sitten sen jälkeen jaksaa, että siinä on kuitenkin vielä 10 kilsaa. Pitäisi sitten niin kuin pystyä tykittämään aika reipasta vauhtia, miten meikällä kroppa kestää. Ja sitten kun en niin kuin sillä lailla treenaa noille lyhyille matkoille, vaan tykkää seikkailla noita vähän pidempiä ja testata tosiaan niin kuin kuinka pitkälle matkalle meikä niin kuin pystyy selviytymään, niin siinä mielessä treenaan ehkä vähän eri tavalla kuin pitäisi, mutta noissa on kiva käydä noissa lyhyilläkin matkoilla tosiaan vetää kunnon spurtteja ja saa niistä noita kisakokemuksia
ja muita tämmöisiä hyviä huomioita sitten kasattu itselleen kasaan. Mutta joo, sieltä sitten könnyttiin maaliin, huikeat oli maisemat, oli linnan tornia siellä sitten ylimmällä kukkulan päällä ja sieltä on kiva sitten alamäkeä tyrkkää kohti maalia. Ja sitten ei muuta kuin sieltä maali suoralle ja siitä sitten niin kovaa kuin vaan jaloista vielä pääsi niin kohti maalikaarta ja maalikaaren allahan tulee aivan niin kuin mieletön fiilis. Se on yksi semmoinen niin kuin selittämätön juttu. Sitä fiilistä mikä siinä on, niin se on niin kuin todella vaikea sanoilla kuvata. Ainoa niin kuin mikä meni vähän piloille, niin oli toi palkintojen jako ajoitus. Eli siinä oli nyt mennyt järjestäjälle sekaisin meikän tavoiteaika ja palkintojen jako tilaisuus, koska ne sattui nyt samaan aikaan. Eli kun meikä tuli maaliin, niin mä en saanut mitään kuulutuksia, en rock'n'rollia eikä niinku mitään huomiota, koska siellä oli menossa palkintojen jako. Eli tällä kertaa meikä tuli maaliin vähän niin kuin matalammalla profiililla, koska en sitten luonnollisestikaan halunnut varastaa siinä showta, vaan annettiin se tila heille, kenelle se oikeasti kuuluu. Yhden järjestäjän henkilön kanssa sitten juttelin siinä ja ehdotin tämmöistä, että voitaisiin ottaa meikän maaliin tulo uudelleen. Olisin saanut viriteltyä sitten kameran hyvin siihen kuvaamaan, kun tuu maaliin, oltaisiin saatu kuulutukset ja musiikit soimaan ja mahtavat meiningit. Mutta ei sitten ihan toteutunut. Maalissa sai tämmöisen muistolaatan. Tää on puuta ja sit siinä on jotain väriainetta. Tän näköinen. Tää on mun mielestä kiva. Mä tiedän, että sielläkin on varmaan ruudun takan paljon katsojia, ketkä ei näistä muistomitalijutuista niinkään välitä. Ja mun mielestä tämmöiset puiset on kivoja, että nämä jaetaan, koska itse tykkään, että jää joku muisto, tämmönen pieni muisto. Ja se on kiva, että on puuta, eli periaatteessa jos tästä haluaa eroon, niin ei muuta kuin aamulla tonne takkaa syttypaperiksi. Mutta itse kyllä säilytän nämä. Ehkä kuitenkin olisin tämän kohdalla, jos olisin järjestäjä, niin menisin ehkä sillä tavalla perinteisemmän meiningin mukaan niin kuin noin muutkin, että reikä ja nahkainen naru tai joku naru tohon noin sitten, että tämän saisi kaulaa roikkumaan tai johonkin roikkumaan. En tiedä, itse nyt toistaiseksi pidän tän näin, mutta vakavassa harkinnassa on, että tohon pienen reijän voisi sitten itse ehkä tehdä. No, en tiedä, viittiinkö mennä pilaamaan. Hienoa lätyskää. On makea, jes. Tälle peukku. Aina pitää saada muistomitalli, kun osallistuu tapahtumiin. Muuten en tule sinun tapahtumaan. Kerrotaan sen verran, että juoksin Asicsin Trabuco 12 kengällä. On oiva valinta. Näköjään myös vähän lyhyemmällekin siivulle. Toimi hyvin. Tuossa kisavideossa mainitsin, että tuntui, että alkoi tulee rakko jalkaan. Ei onneksi tullut mitään pahempia vaurioita. Ongelma oli siinä, että oli mennyt sukka ruttuun. Huomasin sen sitten siellä maalissa. Jos olisi ollut joku pidempi reissu, niin olisin korjannut vähän sukkaa ja muuta, mutta en nyt jaksanut pysähtyä. Meikällä olisi ollut tää Asicsin super nopea kenkä, Metafuji. Mutta ei riittänyt meikäläisessä niinku munaskuikkelit lähtee vetämään näillä kengillä. Oon näillä käynyt kyllä tykittelee just tommosta, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin sitä 10-13 kilsaa täysiä. Hyvin kyllä jalat kestänyt tätä kenkää. Tää on hyvä kenkä, mutta en uskaltanut lähteä. Katsotaan, mä ehkä säästelen näitä. Nämä on hienot, tykkään näistä. Sitten haluan kiittää ennen kaikkea ihmisiä ennen kisaa, siellä kisan aikana poluilla ja kisan jälkeen, kenen kanssa moikattiin, juteltiin, vaihdettiin kuulumisia. Aina mahtava moikkailla ja sitä tätä ja tota. Ja saa jatkossakin tulla tuolla tapahtumissa niin nykimään hihasta, niin jos vaan aika antaa myöten, niin mielellä aina jää rupattelemaan ja höpöttelemään siihen hetkeksi aikaa. Mä luulen, että nyt on aika lyödä niin pikkuhiljaa pakettiin tätä aulankokeikkaa. Pysykää silti meikän kanavalla, nimittäin tässä ei ole, kun onko tässä viikko vai 2 viikkoa taitaa olla, niin sittenhän mennään jo seuraavassa kilpailussa ja mitä sitä nyt peittelemään sen enempää, eli Helsinkiin ja Nutsin aivan uuteen kilpailuun Nuts Hell-kisaan ja sinne olisi tarkoitus mennä. Pikkusen on itsellä aikatauluhaasteita töiden
kanssa ja vapaa-ajan muiden menojen kanssa, koska tähän perheeseen kuuluu muitakin kuin minä, niin täytyy myös mahdollistaa perheen muiden jäsenten harrastukset ja menot, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että meikä on silloin lauantaina aamu 10, mikä ikinä se päivämäärä olikaan, niin on siellä lähtöviivalla. Katsotaan, se on haastava aika 10 aamulla. Ja muutenkin on aamulähdöt, niin kuin tiedätte, niin meikäläistä vähän hiertää. Toivoisin sinne aivan saatanan huonoa keliä. Vesisadetta, myrskytuulta, mutta silleen sopivasti, että ei keskeytetä kisaa. Ja jotain loskaa ja sontaa. No niin, siinä meni filmi poikki, koska meikällä alkaa tää laitteet ylikuumenemaan. Ei ollut enää mitään sen jännempää juttua. Aika mennä elämässä eteenpäin. Mahtavaa, jos katsoit tänne loppuun asti videon. Ja kiitos seurasta. Mennään kohti syksyä ja kohti uusia jaksoja. Niitähän piisaa, eli tehdään jotain samantyyppistä settiä tulevasta Nuts Hell-kilpailusta. Nyt mä sanon tässä kohtaa teille kiitos seurasta. Näkemiin, morjentes ja